ensimmäiseen Spirit of Horror-tuuriin, jonka jos ei Kimmolla hommat pelitä, niin se hyppää Kimmon saappaissa. Mutta mäkin pääsin itterialoitusta. Ei. Jos on siis 90 asteinen risteys oikealle vasemmalle ja meidän matka jatkuu suoraan, niin sitä on turha miettiä. Mutta pahimmat on y-risteys tai täysinäinen t-risteys, minkä luulette jättävänne jälkeen ja kaveri tulee ja ei siinä mitään näy. Se on aivan sadevien ja pölyvien, rekka-auto pyyhkäisee välissä yli, niin huutavassa uhassa. Että miehitetään ne risteykset, otetaan se kaveri siihen. Ei painosteta toista ajamaan kovempaa kuin...
kovemmat jumpat, kun on vähemmän porukkaa. Heti niin. Taito kuvat! Voi vittu ja toinen kerta! Heti lähes, saatana lippa! Mitäs nyt? Menikö tartti? Ei startta. Harri, hymyile. Olet kamerassa. Väkisin. Hymyteni väkisin. Hymyile edes rahasta. Miekin kävin kaksi kertaa kontailla. No joo, joo. Ei voi mitään. Tää on tätä.